Moikka! Tervetuloa koululaisluokalle. Tänään mulla olisi antaa teille tämmönen kutsu. Tämä kutsu on mun kanssa piknikille. Jos mietit sellaisia kutsuja, mitä sä oot saanut elämäsi aikana, niin ootko ollut innoissasi? Yleensä jos mä oon saanut kutsun johonkin juhliin tai tapahtumaan, niin mä oon kyllä odottanut sitä innoissaan. Ja tänään me puhutaan sellaisesta tapahtumasta, jota mä odotan vielä enemmän kuin juhlia. Puhutaan sellaisesta jutusta, mihin kaikki on kutsuttu. Nimittäin siitä, kun Jeesus tulee hakemaan meitä takaisin. Aloitetaan rukouksella. Rakas taivaan Isä, kiitos, että sä rakastat meitä. Kiitos, että sä oot kutsunut meidät asumaan sun kanssa aina. Ja me saadaan siitä oppia tänään lisää. Ole meidän jokaisen kanssa nyt. Jeesuksen nimessä. Aamen. Niin kuin mä sanoin, mä oon kutsunut teidät nyt kanssani piknikille, joten laitetaan piknik pystyyn. Mulla on täällä vähän eväitäkin sitten. Noniin. Eiköhän olla sitten valmiita aloittelemaan. Tosi kivaa, kun olet mukana. Mä ajattelin, että näillä piknikeillä, tai tällä piknikillä, vois leikkiä seuraa johtajaa. Niin, että mä oon johtaja ja sitten... Kukas mua seuraisi? Mä pyydän Joonaa. Mä kutsun hänet mukaan tälle piknikille. Joona, tuutko mukaan piknikille? Joo. Kiva. Sä saat tulla mukaan. Jee. Yeah. Nyt mä ajattelin, että mä teen jotain ja sit sä seuraat mua. Sopii. Okei. Okay. Okei. Okay. Ja mennään silleen, että sä vähän niinku vaikka kävelet mun perässä, että mä kävelen täällä. Okei. Okay. Okay. Ja sitten aina mitä mä teen, niin säkin teet. Noni. Nyt mä sotkeen sun. Ei haittaa. Tässä tehdään sen pyörähdys. Oo. Nyt tuli vähän. Tätä ei käsketty tehdä, mutta mä oon kiltti poika ja mä siivoon. Kiitos. Sä olit tosi hyvä seuraaja. No, kiitos. Nyt voitais lukea vähän Raamattua. Tai ainakin vähän kerron teille juttuja ja sitten luetaankin sitä vähän. Piknikkorista löytyy myös Raamattu. Ja sit multa löytyy tällainen pilvi, joka liittyy tämän päivän kertomukseen. Kuten mä sanoinkin jo aikaisemmin, niin me puhutaan siitä, kun Jeesus tulee meitä hakemaan. Se on aikamoinen päivä. Se päivä alkaa siitä, että tämmöinen joku valkoinen pilvi, tai pilven kaltainen, ei edes tiedetä, onko se pilvi, näyttää jotain aivan pieneltä tuolla ylhäällä. Ja kun se pikkuhiljaa laskeutuu alaspäin, ja me sitä nähdään siellä, niin me nähdään, että vau, se on erikoinen pilvi. Ja kun se tulee lähemmäs, me nähdään, että sillä pilvellä ratsastaa Jeesus ympärillään aivan loputon määrä enkeleitä. Ja ne enkelit laulaa ylistyslaulua Jeesukselle. Se on sellainen näky, että se on niinku ehkä kauneinta, mitä koskaan on nähty. Voisin kuvitella ainakin. Siellä on ehkä jotain sateenkaariakin näkyvissä tai jotain muuta. Ja tämä pilvi tulee hitaasti alaspäin. Kaikki ne ihmiset, jotka on silloin elossa ja näkee sen, niin ne on aivan innoissansa, koska ne tietää, että Jeesus tulee heitä hakemaan. Ne, jotka eivät tunne Jeesusta, tai ne, jotka eivät rakasta Jeesusta, jotka ovat päättäneet, että he ei halua olla Jeesuksen kanssa, heidän sen pilven näkeminen ei välttämättä ole niin iloinen asia. Se pilvi tulee alemmas, ja sitten kuuluu ääni. Ja se on Jeesuksen ääni, joka sanoo, että minä tulen. Ja kun Jeesus tulee lähemmäs, ja se ääni kuuluu, se on kuin trumpetin ääni, ehkä siellä soikin jotain torvia, niin siitä äänestä, sen vaikutuksesta, ihmiset, jotka on kuollut uskossa, jotka on haudattu uskovina, niin he herää sieltä haudoista ja nousevat näkemään, kun Jeesus laskeutuu alaspäin. Se on uskomaton ilonpäivä kaikille niille, jotka rakastaa Jeesusta. Ja se pilvi tulee alemmas. Ja ne enkelit, jotka on siinä pilven ympärillä, tai ehkä ne enkelit muodostaakin sen pilven,
Ne tulee alas ja auttaa kaikkia niitä ihmisiä, jotka on nousseet haudoista löytämään omat perheenjäsenet. Lapset löytää vanhempansa ja ihmiset tapaa toisensa ja he on onnellisia. Ja sen enkelit saattaa nämä kaikki ihmiset yhdessä sinne pilven luo, joka on jo aika alhaalla. Ja kaikki nämä ihmiset pääsee sinne samaan pilveen Jeesuksen kanssa. Ja kun kaikki ovat siellä kyydissä, niin se pilvi lähtee nousemaan ylöspäin. Ja kun se nousee ylöspäin, niin enkelit laulaa pyhä, pyhä, pyhä. Ylistystä Herralle. Ja se nousee ylöspäin ja ihmiset, jotka on siinä kyydissä, he on ihan käsittämättömän onnellisia. He vaan yhtyy siihen enkeleiden lauluun, he ei voi mitään muuta, koska se on paras päivä ikinä. Ja se pilvi nousee ylöspäin ja ylöspäin sinne asti, että se on siellä taivaan kodissa, jossa Jeesus asuu. Ja sinne pääsee sen pilvin mukana kaikki ne, jotka häneen uskoo. Se on uskomaton päivä ja se on tämän Raamatun tämän tutkistelun aihe. Luetaan siitä muutama juttu vielä Raamatustakin. Nyt voit ottaa sun Raamatun ja luetaan kolme paikkaa, jotka kertoo jotakin tästä Jeesuksen takaisin tulosta. Ensimmäinen löytyy Uudesta testamentista Johanneksen evankeliumista. Johanneksen 14. luku, jae 3. No niin, Johanneksen 14. luku jae 3 sanoo näin. Minä, Jeesus siis puhuu, menen valmistamaan teille sijaa, mutta tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni, jotta saisitte olla siellä, missä minä olen. Jeesus on luvannut siis, että hän on nyt valmistamassa meille kotia taivaaseen, mutta hän tulee hakemaan meitä takaisin. Ja siitä mä tänään kerroin. Otetaan toinen Raamatun paikka, joka on myös Uudessa testamentissa. Ensimmäinen tessalonikkalaiskirje. Ja sieltä 4. luku, jakeet 13-14. Tahdomme, veljet, teidän olevan selvillä siitä, mitä tapahtuu kuoleman uneen nukkuville, jotta ette surisi niin kuin nuo toiset, joilla ei ole toivoa. Jos kerran Jeesus on kuollut ja noussut kuolleista, niin kuin me uskomme, silloin Jumala myös on Jeesuksen tullessa tuova pois nukkuneet elämään yhdessä hänen kanssaan. Niin kuin mä sanoin, niin silloin kun Jeesus tulee takaisin, niin kaikki ne, jotka on uskossa kuolleet, niin heidät nostetaan ylös sieltä haudoista. He saa uudet kehot, täydelliset kehot, ja he pääsee Jeesuksen kanssa taivaaseen. Joten meidän ei tarvitse olla surullinen silloin, tai totta kai se on normaali olla surullinen, jos joku meidän läheinen kuolee, mutta meidän ei tarvitse olla lohduton, koska me tiedetään, että me nähdään uudestaan. Näin on luvattu. Ne, jotka uskoo Jeesukseen, Jeesus herättää heidät. Ja se kolmas teksti on myös Uudesta testamentista, Uuden testamentin viimeinen kirja, ilmestyskirja, 1. luku, jae 7. Katso, hän tulee pilvissä. Kaikki ihmiset näkevät hänet, nekin, jotka hänet lävistivät, ja hänen tullessaan vaikeroivat maailman kansat. Näin on käyvä. Aamen. Se kertoo siitä, että Jeesus tulee pilvissä, niin kuin mä näytin tuollaisen pahvisen pilven. Se on paljon hienompi pilvi, jossa Jeesus tulee. Ja tämä kertoo myös, että kaikki ihmiset näkevät hänet. Uskovat ja myös ne, jotka eivät usko Jeesukseen. Ja silloin ne ihmiset, jotka eivät usko Jeesukseen, he näkevät, että oho, Jeesus tosiaan oli totta. Ja ne ihmiset, jotka uskovat, niin se on heille käsittämättömän upea ilonpäivä. Ensi kerralla luetaan lisää ja puhutaan siitä, millaista siellä taivaaseen saapuminen sitten onkaan. Mutta tämä oli tämän kerran tutkistelu. Toivon, että säkin haluat valita olla Jeesuksen puolella, koska kaiken sen lisäksi, mitä hän antaa teille täällä maan päällä meille, niin hän on luvannut viedä meidät pilvissä hänen kotiinsa sinne taivaaseenkin. Param pam param, param pam param, param pam param pam pam param pam param. Param pam param, param pam param, param pam param pam pam pam. Herra saapuu kuin ihana aamu, tulee maanpiirin kirkastamaan. Niin kuin heleän auringon hetku, meitä rakastaa rakkaudellaan. Hän on jylhä kuin valkoinen vuori, yhtä luja ja orjumaton. Niin kuin tunturin laella lumi,
kasvot hohtavat hänellä on. Kristus halkaisee taivaat ja saapuu, tulee maailmaa hallitsemaan. Tuulen siivillä luoksemme rientää rauhan ruhtinas kirkkaudessaan. Sinä päivänä valkeus voittaa, koittaa oikeus kansoille maan. Silloin näkevät kaikkien silmät rauhan ruhtinaan kirkkaudessaan. Param pam param, param pam param, param pam param pam pam param pam param, param pam param, param pam param. Param pam param pam pam pam. Kuulen vyöryvän väkevän virran, sitä pysty ei vastustamaan. Se on suurempi myrskyjen voimaa, pauhu ukkosen kiivaimmillaan. Herra saapuu kuin ihana aamu, tulee maapiirin kirkastamaan. Niin kuin heleän auringon hetku, meitä rakastaa rakastavaan. Kristus halkaisee taivaat ja saapuu, tulee maailmaa hallitsemaan. Tuulen siivillä luoksemme rientää rauhan ruhtinas kirkkaudessaan. Sinä päivänä valkeus voittaa, koittaa oikeus kansoille maan. Silloin näkevät kaikkien silmät rauhan ruhtinaan kirkkaudessaan. Silloin näkevät kaikkien silmät rauhan ruhtinaan kirkkaudessaan. Tämän päivän askarteluun, tai mä tiedän, onko se askartelu, mutta tämmöinen tehtävä, niin tähän tarvitset tyhjän muovipullon. Se saa olla ihan tämmöinen isokin. Ja sen sisällä laitetaan suunnilleen 1/3 kuumaa tai hyvin lämmintä vettä. Ei tarvitse olla mitään kiehuvaa, mutta sellaista lämmintä vettä. Matin, koska olen piknikillä, niin sen veden tämmöiseen termospulloon, ettei se jäähdy mun matkani aikana. Toivotaan, että se on pysynyt lämpimänä. Koska se loppui, niin tämä oli varmaan sopiva määrä sitten. Enempää en saa tähän hätään. Sitten tarvitset tuulitikut. Voit miettiä, kannattaako sun tehdä tämä itse vai pyydätkö aikuisen apua. Mutta ainakin pyydät, aikuinen on lähellä. Sitä raapastaan tämä tuulitikku ja voidaan hetki polttaa ja sitten pudotetaan tänne. Ja saman tien kun se putoaa pulloon, laitetaan korkki päälle, ettei sieltä pääse savu pois. Ja tavoite on saada tänne jonkinlainen pilvi tänne pulloon tehtyä. Katsotaan, toimiiko meidän pilvikone. Äkkiä siihen päälle toi, ettei pääse savut pois. Katsotaan, kuinka meille käy. Tästä, kun me puristetaan, niin se näyttää tuolta. Nyt kun mä päästän irti, huomaatko mitä eroa? Jos mä katson tarkasti, niin mä huomaan, että silloin kun mä puristan, niin se on vähän kirkkaampi. Ja sitten kun mä päästän irti, niin se on vielä sumeampi. Siellä näyttää, että siellä on enemmän pilviä. Katsotaan. Nyt siellä on aika paljon pilveä, niin mä puristan. Tuleeko yhtään kirkkaampi? Huomaatko siinä yhtään? Mä huomaan pienen eron. Jos et huomaa, niin sä voit koittaa kotona tätä samaa juttua. Eli lämmintä vettä, tulitikkuja heti kansi kiinni. Sitten kun puristaa, niin se vähän kirkastuu. Mutta näkee sen kirkastumisen tai ei, niin me nähdään, että sinne muodostui tollainen pilvi. Eli tämmöistä ne pilvetkin on. Ne pilvet on tämmöistä vesihöyryä, joka tiivistyy ja sitä on meidän pullossa tuolla tällä hetkellä. Eli tämmöinen hyvin yksinkertainen pilvikone tuli tästä pullosta.
Se pilvi, jolla Jeesus tulee takaisin, mä uskoisin, että se on jotain muuta kuin pelkkää vesihöyryä. Se saattaa olla se suuri enkelten lauma tai jotain muuta hyvin hienoa. Se selviää meille silloin, kun me se nähdään. Mutta tämä pilvikone voi muistuttaa meitä siitä pilvestä. Siitä, että Jeesus on tulossa takaisin hakemaan meitä. Tosi kiva, kun oot ollut mun kanssa tänään piknikillä. Nyt voidaan pitää vielä loppurukous. Rakas taivaan isä, kiitos siitä, että sä oot luvannut tulla hakemaan meitä taivaaseen. Kiitos, että sä rakastat meitä tosi tosi paljon. Mä pyydän, että siunaa meistä jokaista. Siunaa jokaista koululaista siellä kotona tai missä he ovatkin. Ja heidän perheitään ja heidän läheisiään. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tänään puhuttiin siis siitä, että Jeesus tulee hakemaan meitä takaisin ja se on hieno päivä. Toivon teille tosi kivaa päivää myös tänään ja koko ensi viikolla. Nähdään viikon päästä. Moikka!